Heipä hei arvoisa videon katsoja, unboxing video. Nimittäin, kyllä. Tän on jo ne, jotka mua Instagramissa seuraa, niin on nähneet, että hankin tällaisen eilen. Eli 13. päivä 4.24. Kyllä. Uudet kuulokkeet, koska nämä mun nykyiset AKG:t niin alkaa olla aika nyt. Nämä on hankittu useampi vuosi sitten, tai itse asiassa mä taisin saada nämä joululahjaksi. Mutta joo, nämä ovat aikansa eläneet, ja lähdetään nyt sitten uuden JBL-maailman pariin. Nämä on siis JBL Tune 760NC, jossa on aktiivinen äänen suodatus, kun se nyt sitten on. Noise cancelin ja aktiivinen on siinä mielessä, kun niitä on kahta, adaptiivista ja sitten on tätä aktiivista. Adaptiivinen on semmoinen, mikä sopii sinne, jos sä käytät ulkona, että sä liikut tuolla, niin sitten se niinku käyttäytyy vähän eri tavalla, kun aktiivinen on sellainen, niinku, että jos on tavallaan niinku yleistä sellaista taustamelua, mikä on samanlaista koko ajan, niin sitten se on niinku siinä parempi. No mähän käytän tätä lähinnä sisällä. Ainakin mä sanon niin vielä. Voihan olla, että asiaan tulee muutos, mutta tosiaan mä ajattelin sille, että seuraavat mun kuulokkeet, mitä mä tuun hankkimaan, niin tulee sisältää jonkunnäköisen tämmöisen noise-kanseloinnin. Ja näissä se nyt sitten on. Nämä maksoo 50 euroa pyöreästi, joku 49 euroa. Ja mä ostin nämä City Marketista. Kyllä, Forssan City Marketista löytyi. Ja otin sen verran selvää, mä kysyin Keinualulta, Co-opilta, mä kysyin, että toimiiko tässä tämä voice-kanselointi tai noise-kanselointi, niin toimiiko se myöskin kuulokkeen kaapelilla? Että jos mä pidän vaan kaapelia kiinni, niin toimiiko se? Ja se vastasi mulle, että kyllä toimii. Eli tämä ei ole vaan niinku Bluetooth-ominaisuus, niin kuin monessa on, että, tai itse asiassa yhdessä vaiheessa oli, että Bluetooth, että se toimii vaan Bluetoothissa se kanselointi, mutta tosiaan näissä pitäisi toimia ihan tavallisella kaapelilla, miten minä tuun tätä käyttämään. Mullahan ei ole tuossa mun pöytäkoneessa mitään Bluetootha tällä hetkellä, että ei ole mitään donglea. Se on johonkin hävinnyt. Jossain se on, mutta ei ole tohon laittu kiinni, tohon buildiin. Joo, pölinöittä. Tehdään unboxing tässä näin. Sehän on tämän videon tarkoitus ja helmi. Missäkö sitä aukeaa? Siis okei. Okay. No sanotaan vielä sen verran, mitä tässä paketissa on. Mä en enää osaa tehdä näitä, se on niin pitkä aika. Eli joo, tämän mukaan tässä on USB-C-lataus, mikä on tosi hyvä, koska mulla on USB-C-kaapeleita tässä pitkin poikin. Mulla ei ole enää vanhoja kaapeleita tässä missään. Eli se on aina plussa. Sitten 5 minuutissa saisi 2 tuntia, jos sitä käyttäisi langattomasti. 5 minuutissa lataa 2 tuntia ääntä. ANC päällä, eli tämä Active Noise Cancelointi, niin tämä antaa 35 tuntia ilman sitä, niin tämä antaa 50 tunnin kuuntelunautinnon. Tämä on Bluetooth 5.0 yhteensopiva ja tietenkin siitä alaspäin, mutta ainakin 5.0 pitää olla ilmeisesti, että nämä pitää paikkansa sitten nämä luvatut tuntimäärät. Joo, mutta mitäs tässä sanotaan, täällä on JBL:n Pure Bass Soundia ja sitten on tämä ANC, ja niin se on ANC se Active Noise Cancelin tietenkin ANC, kyllä. Ja handsfree callsit, joo, tässä on jotain, tällä voi niinku puhua, okei, okay, joo. Eli tässä on jonkunnäköinen mikrofoni. Varmaan ihan hyvä juttu, mutta se ei varmaan toimi eikä tietenkään toimi niin ton kaapelin kautta. Eli 355-osen kevyet. Ja sitten on toi, että tämä kääntyy. Tämä. Se on nyt kai se hieno juttu. Onhan noissa mun AKG:ssakin se, mutta en mä nyt ikinä kääntä. Mutta se mahtuu sitten johonkin lukkakeboksiin paremmin. Okei, selvä. Fast pair, että tässä on joku NFC-juttu varmaan. Onko toi nykyään sitten joku NFC:n uusi logo? Mä en tiedä.
Mut joo, mut mä en näitä nyt peiräile yhtään minkään kanssa. Minä laitan tämän johdolla kiinni tietokoneeseen ja käytän sitä niin. Joo, okei. Ei kai tässä sitten ollut muuta. Tuossa siis ne ominaisuudet näkyy ja sitten voi katsella vähän. Tuo on se hieno. Siellä on JBL-logo, se on hirveän tärkeää varmaan, että se on just noin tuossa. Joo, okei. Joo, tunne 760 MC ja JBL Harman. No niin, joo, ja nyt paketti auki. Tarvitaanko me työkalua? Tämän pitäisi avautua ilman työkalua. Joo, tuolta persuuksista, eli tuolta pohjasta se aukeaa. Ilmeisesti vähän paremmin. Ja onhan siinä teipit, siinä on siilingit. Voi juman kekka, onks mulla mitään? No niin, otetaan tästä työkalu. Mulla on nykyään se tämmönen hieno mattoveitsi, millä pitäisi sit saada nämä siilingit täältä nätisti auki. Eli tätä ei ole ainakaan avattu. On tuommoiset aidon näköiset siilingit. Oho! Aukeahan nyt! Noin! No niin, sitten on tuommoisessa muovissa. Muovissa on ja se nyt täältä niinku sit kai. Miks se tuu? Mitähän se sieltä tulee? Otan nyt kaikki sieltä pois. Sinne pitäisi ottaa. Noin. Nyt sinne ei jäänyt. Mitä se on empty? Okei. Taustalta löytyy tämmönen pahvi. Ja on jotain. Jotain paperia tässä on, mitä liian. Ohjeisko tässä on? Joku kuide kyllä. Quick start kuide. Mikä sitten tässä on? Tän voi joku rekisteröinti tehdä. Ja tässä on kyllä vaan jotain, näitä ei tarvita. Mitäs tässä on? Joo. Okei, se oli semmonen. Sitten täällä tulee, tämä on ilmeisesti lataus ja tämä on sitten ääni. Joo, tässä on se USB-C-lataus, mikä on hyvin lyhyt. Hyvin lyhyt kaapeli. Näitä mulla on täällä vaikka kuinka paljon. Ja sitten on tämä 3,5-millinen äänikaapeli, mitä me nyt just katsotaan. Noin, mä en tiedä, että tässä on aika pimeätä, niin näkyykö toi hirveän tarkkaan. Mutta tää on joku, mä sanoisin metri. Varmaan on metri, joo. Eikö tää nyt ole metri? On tää niinku metri. Mä en nyt ihan tähän laajakulmaan sitä saanut. Mutta joo, okei, selvä, hyvä. Tässä on itse asiassa tässä näkyy olevan, missä mä, noin. Siinähän näkyy 3. Eli tässä hyvällä todennäköisesti, niin, onko se sitten se ANC? Koska tässä on niin 2. Ja kun me katsotaan noita AKG, niin täällä on 2 ja 2 kummallakin puolella AKG-kaapelia. Että nämä ei ole sitten yhteensopivia, niin pitää sitten, joo, selvä. No ei se mitään, tai on ne varmaan kyllä se ääni toimii, mutta se välttämättä se ANC ei sitten toimi, eli se äänisuoritus. No niin, otetaan täältä nyt sitten tämä itse laitteisto täältä pois. Noin, se on tyhjä, ei ole mitään. Hui hitto, kun se piti meteli. Okei. Eli nämä kääntyy tästä vielä ekstrasti vielä tänne sisäpuolelle. Joo. Oliko mun semmoista ominaisuutta näissä? Ei, nää vaan. Joo, ei. Okei, joo, no tämän näköiset nämä nyt sit on. Ihan kivat kupit. Ne on vähän niinku vinossa. Ne ei niinku oo ihan suoria. Et ne on niinku vinossa. Mä en tiedä, miten mä näyttäisin sen niinku, että se näkyisi teille. Mut ne ei niinku ihan suoraksi tuu. En tiedä, onko se mikään ongelma. Laitetaan päähän. No joo, kyllä tää aika
No hyvältä ne kyllä tuntuu ja just melkeinpä jopa sopivat. On pehmeät, ei paina ja mun ei tarvi edes mitään täältä niin kuin säätää. Mä tiedän, onko näissä edes mitään säädetystä säädä. On. Kyllä ne isopäisellekin sopii. Joo. Kyllä. Näin isopäiselle se sopisi. Joo, mutta me ei näitä käytetä. Joo, hyvä. Ja oikein on muuten. Ja nämä jo itsessään nämä tyynyt, niin vaimentaa aika hemmetin hyvin. Mä en enää kuule tietokoneen suhinaa ollenkaan. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Tuntuu hyvältä. Joo. Ei, en mä tiedä. Monta tuntia antaa aikaa kuunnella, jos sä välttämättä haluaa, mutta tästä mä en välttämättä tykkää, että mä näin herkästi tonne tippuu. Niin siinä voisi olla kyllä joku naksahdus, että se joku nipsu, koska nää nyt niin kuin velloo tässä ihan tällainen niin kuin valtoimenaan löysänä. Tämä toinen, kyllä sekin kääntyy, mutta tämä on vähän liian löysä. Se voisi niin kuin naksahtaa kiinni johonkin, että ne olisi niin kuin lukossa. Onko tässä joku ominaisuus, millä saisi lukkoa? Ei ole. Se on vaan tämmönen. Kuuluukohan sen olla näin löysä? Kertokaa kommenteissa, kuuluuko tämän olla löysä? Tämän. Nämä on kummatkin tämmösiä, vähän niin kuin melko tämmösiä. Ei hyvä. Mun mielestä se ei ole hyvä juttu. Se vaan niin kuin on tossa, eikä se käänny tänne yhtään enempää. Ei se niin kuin, ei se niin kuin, sitä ei voi lukita. En tiedä, onko hyvä juttu. Kai tuohonkin tottuu, mutta mä mielellään haluaisin sen, että sen voisi lukita. Joo. No joo, toi pitää ottaa selville, että pitääkö sen olla tommonen. Mutta eihän se tässä se ei vaikuta mitenkään, kun se niin kuin on mulla niin päässä, niin eihän sillä sitten ole mitään merkitystä. Mutta nyt kun se on tuossa valtoimenaan, niin kääntyilee tuossa noja, niin mä laitan nämä pöydälle ja sitten mä otan ne siitä pois, niin nämä saattaa olla sitten kääntyneenä ja sitten täytyy aina asetella. Ja niin kuin, no en mä tiedä, tietenkin kyllähän sun täytyy aina niihin koskea, kun sä laitat ne. Että se niitä täältä laita päähän niin kuin tietenkään. Mutta ei tämä nyt ihan huippujuttu ole, että se on näin löysä. Mä en oikein dikkaa tästä, että se kääntyy näin herkästi. Se on ehkä se, mitä mä tässä nyt annan huonoa. Huonoa annan sen verran, että joo, että nämä pitäisi olla sellaiset naksahtavat, että ne voi lukita tiettyyn asentoon. No. Se tuntuu, miltä tämä panta täällä tuntuu, niin ihan hyvä. On ohut, ei ole mikään paksu. Ja nämä on ollut itse asiassa, kun me nyt voidaan verrata, niin nämähän itse asiassa soi, tai kuulostaa hyvältä nämä AKG. Mutta niin kuin näkyy, niin nämä on ihan kuolleet. Aika oli vaihdella. Ja siis mä käytän näitä, mä varmaan siirrän nämä studioon, että näistä tulee mun studio. Mutta nämä on tehty isopäiselle ihmiselle. Nämä on aina heiluun mussa, niin kuin, nämä, niin kuin tämän mun päässäni. Että nää ei ole ollut. Mulla oli yhdessä vaiheessa, mä laitoin tänne jopa erkan, että se pitäisi, niin kun mulla, mä pidin kaljua, niin hyvin pysy silloin, kun erkkaa oli laittanut tähän näin. Sitä ennenhän tässähän oli niin kuin nahka. Tällaista samanlaista nahkaa, mitä tässä on. Niin se oli todella liukas. Vielä liukkaampi kuin tää nyt on. Ja joo, ei ollut ihan paras mun päälle, niin nämä. Mutta nämä tuntuu hyvältä. Näissä on, niinku, nämä on tarpeeksi tiukat ainakin toistaiseksi. Mutta vielä täytyy selvittää se, että miten se noin ANC-homma toimii. Ja tää, niinku, tulisi tuulinen sää, mä voin ulkona testata. Ehkä mä teen siitä videon, tai varmaankin teen siitä videon. Mutta näin. Tällä kertaa. Arvosteluhan tämä ei ollut sinänsä. Tämä oli unboxing. Katsellaan sitä sitten. Sitä arvostelua mä teen siitä artikkelin. Niin. Minkälainen tämä sitten on käytännössä. Mutta alkufiilikset tuli nyt aika hyvin esille, että miksei noin lukki täältä tähän.